Mä itse sanon muutaman sanan vähän lasten osallisuudesta, joka on hirveän keskeinen tässä lapsivaikutusten arvioinnissakin. Ja voisi nyt ihan lyhyesti tässä vähän hahmottaa. Osallisuutta voi niin monella tapaa lähestyä, mutta tässä yksi tapa ikään kuin hahmotella, että minkälaisia asioita siihen liittyy. Mutta siihen taustaksi joka tapauksessa se, että lasten osallisuus on aina riippuvainen siitä, että millaisia toimijoita me ajatellaan lasten olevan meidän yhteisöissä, meidän yhteiskunnassa. Et käsitetäänkö me lapset aktiivisina oikeuksien haltijoina. Ja yhtä lailla kuin aikuiset, niin käsitämmekö me heidät, me voimme ikään kuin tasavertaisesti heidän kanssaan asioita pohtia ja miettiä esimerkiksi lapsiin kohdistuvia vaikutuksia. Ja tietenkin tasavertaisuudella ei tässä, en tarkoita sitä, etteikö lapset tarvitsisi erityistä suojelua ja etteikö aikuisten tehtävä olisi nimenomaan varmistaa myös sitä. Mutta tosiaan, minkälaisia näkökulmia tuohon osallisuuteen, niin muun muassa sitä, että mitä sitten valtaisuus, toimijuus ja toiminnallinen osallisuus voisi merkitä, niin ainakin vaikuttamismahdollisuuksia niissä omissa tärkeissä ympäristöissä, joissa elää, ja vaikuttamismahdollisuuksia niihin asioihin, jotka lapsi itse kokee tärkeiksi. Eli ei vaan osallistumista siihen omaan arjen toimintaan, vaan myös vaikuttamista siitä, että miten erilaisia toimintoja toteutetaan lasten kanssa. Ja sosiaalisessa osallisuudessa se on keskeistä, että lapsi kokee kuuluvansa siihen yhteisöön, missä hän on. Hän kokee, että hän on arvokas yhteisönsä jäsen ja hän myös pystyy itse luottamaan niihin muihin yhteisön jäseniin ja toisaalta luottaa siihen, että häneen luotetaan. Ja miten sitten tällaisia rakenteita luodaan, jolla esimerkiksi lasten ääni kuulluksi tuleminen tulee esiin, niin myös siitä sitten lapsivaikutusten arvioinnissa on kysymys. Että meidän täytyisi tulla tietoiseksi siitä, että miten me ensinnäkin ajatellaan lapsista ja millä tavalla me yhteistyössä rakennetaan näitä vaikuttamisen kanavia. Ja tässä on nyt aika paljon tekstiä, mutta tuossa on linkki sitten tällä dioilla tuommoiseen lapsinäkökulma-blogiin, jossa oli tällainen kirjoitus. Elina Wexström kirjoitti tällaisen tutkimusjuttuja kirjoituksen. Hän tekee väitöskirjaa tämmöisestä lapsilähtöisestä toimintakulttuurista päiväkodissa. Ja siinä on, se on pidempi juttu siellä blogissa, mutta tässä on siihen vähän katkelmaa. Tämä kertoo siitä, tämä esimerkki, että tämmöisen lapsilähtöisen toimintakulttuurin luominen on myös haastavaa. Et tietenkin lapsen ja aikuisen välillä on aina hierarkkinen suhde ja siitä ei toisaalta päästä mihinkään. Ja myöskin siitä, että paitsi aikuiset, niin ei myöskään lapset ole aina tottuneita siihen, että lasten näkökulma otetaan vakavasti. Ja he ovat ikään kuin tottuneet elämään aikuislähtöisessä toiminnassa. Ja tässä tämä Elina kertoo tosiaan tästä hänen tutkimuksestaan, jossa on lähtökohtana, että hänellä oli idea saada lapset kanssatutkijoiksi tuottamaan tutkimusaineistoa ja kertoo, että ajattelen, että lasten kokemuksella päiväkodin arjesta on tärkeä merkitys, kun tutkin lasten mahdollisuutta osallistua päiväkodin toiminnan suunnitteluun ja toteutukseen. Ja sitten Elina käy tässä keskustelua lasten kanssa ja kysyy, että kellä lapset ajattelisi, että olisi tietoa päiväkodin elämästä. Ja sieltä tulee vastauksia, että aikuisilla. Ja sitten Elina jatkaa sitä keskustelua, että olisiko jollain muilla. Sieltä tulee vastausta sulla. Ja vielä mietitään, vielä Elina koittaa, että olisiko vielä joitain muita vanhemmilla. Ja sitten Elina koittaa, että onko vanhemmilla todella sitten tietoa siitä päiväkodin ympäristöstä. Niin lapset kertoo, että no on, ne sen tietää, mitä heille kerrotaan. Että sitä kautta. Ja sitten vielä vähän Elina ohjaa tätä keskustelua, että kuka elää sitä päiväkodin arkea ihan joka päivä. Ja sitten sieltä tulee aha-elämyksenä, että no me lapset.
Ja kaikki oli sitten sitä mieltä, että onhan heillä todellakin tietoa siitä päiväkodin arjesta. Ja sitten he lähtivätkin heti, tämä vielä etenee tämä juttu hauskasti, sieltä nousee kaikki, millä tavalla he voisivat kertoa siitä päiväkodin arjesta ja millä tavalla he voisivat tuottaa tietoa siihen tutkimukseen. Eli siellä ei sitten tarvinnut tuon Elinan miettiä sitten sitä, millä tavalla se tutkimusmenetelmä, minkälaisia menetelmiä otettaisiin. Mutta että ikään kuin sekin, että niin, mistä tämä esimerkki sitten kertoo, sitä voi sitten miettiä. Ja sitten tuossa noissa aikaisemmissakin Esa ja Hannan esityksissä on tullut tästä osallisuudesta ja näitä minkälaisia tapoja osallistua on. Tässä nyt on yksi tapa, käyn ihan lyhyesti nämä läpi, millä tavalla voi ryhmitellä lasten osallisuutta. Myös lapsivaikutusten arvioinnissa, mutta laajemminkin lasten osallisuus osana vaikkapa nyt LAPE-hanketta ja palveluiden rakentamista, vaikka toiminnan suunnittelua, missä he ovat itse mukana. On lapsen ja nuoren arjessa tapahtuva osallisuus, erityisesti ryhmätasolla, mikä oli vaikka tuo päiväkotiesimerkki. Ja siihen vaaditaan ihan omanlaisiansa näkökulmia ja keinoja miettiä, että millä tavoin lapset voisivat tuottaa näkemyksiä ja kertoa omista mielipiteistä. Ja miten sitten sitä tietoa niin kuin jäsennetään ehkä vähän koordinoidumminkin ja hyödynnetään osana päätöksentekoa. Sitä edustuksellinen osallistuminen, mistä on vaikka oppilaskuntatoiminta, nuorisovaltuustot esimerkkejä, joissa on aika pitkälle kehitettyjä rakenteita jo. Kokemusasiantuntijuus eri palveluista, vaikkapa lastensuojelun asiakkaiden kokemukset. Ja sitten mitä tuli jo tuolta aikaisemmissa esityksistä, että vaikkapa se kouluterveyskysely, niin että minkälaista tietoa me ollaan lapsilta, minkälaista tietoa lapsilta kerätty ja mitä tietoa lapset on tuottanut. Miten me sitten sitä myös huomioidaan ja käytetään. Sitten on toki lasten vanhempien tuottama tieto ja lasten parissa työskentelevien aikuisten tuottama tieto. Ja tilasto- ja indikaattoritietoja pohditaan, kun me myös esimerkiksi lasten kanssa ja nuorten kanssa, että mitäpä meidän olemassa olevat vaikka tilastotieto kertoo heidän näkökulmansa mukaan lasten elämästä. Ja mä näytän tässä ihan pari esimerkkiä näistä erilaisista lapsen osallisuuden tavoista olla mukana siinä erilaisessa päätöksenteossa ja kehittämistoiminnassa. Ja mitenkä nämä itse asiassa nämä erilaiset lasten osallisuuden muodot, niin ne vähän niin kuin menee limittäin, että useinkaan ei ole helppo sanoa, että tämä nyt on pelkästään vaikka nuorten arjessa tai lasten arjessa tapahtuvaa osallisuutta. Tässä Tampereen esimerkissä, niin nämä löytyy sitten tuolta linkkien takaa, niin lapset olivat kehittämässä, suunnittelemassa ja tuota Pikkukakkosen puistoa. Ja siinä oli alusta asti otettu lapset mukaan osana näiden ammattilaisten kanssa, jotka tätä työtä teki. Eli siellä oli päiväkotiryhmä muun muassa, joka oli suunnitteluvaiheessa. Siellä näkyy piirustuksia tuosta puistosta, mutta tässä oli hirveän keskeistä tässä esimerkissä niin nimenomaan se, että lapset pääsi leikkimällä osallistumaan, eli sitten sitä leikin kautta tuli sitten niitä kokemuksia. Tässä on Kuopion esimerkki koulupihan suunnittelussa, jossa muotoilun ammattilaiset ja koululaiset suunnitteli yhdessä erilaisilla työpajatyöskentelyillä myös tällaisia koulupihan muutoksia. Ja siitä on sitten dokumentoitu, että miten se tapahtui se prosessi ja minkälaisia tuloksia siitä tuli. Ja lapset oli siihen innostuneita osallistujia. Vilautan tässä vaan. Meillä on Puimalassa iltapäivällä toi lahtelaiset on luvannut kertoa lapsivaikutusten arvioinnin esimerkkejä. Mutta tässä mainintana, että kokemuksellista paikkatietoa on kerätty monen eri menetelmin. Ja siellä oli taustalla juurikin tämä strategia. Ja sillä tavalla tämä oli myös niin kuin menetelmä toteuttaa sitä strategiaa lapsiystävällisestä kaupungista. Siellä on ollut varhaiskasvatusyksiköiden lähiluontokartoitusta eri tavoin. Tässä on pari esimerkkiä vaan. Johanna, varmaan en tiedä, haluaisitko jo tähän kohtaan jotain sanoa?
pystyt odottamaan sitten iltapäivää. Ja sitten tässä esimerkiksi tämmöinen edustuksellisen osallisuuden ja lasten arjessa tapahtuva osallisuuden esimerkki Lohjalta, jossa lasten kuuleminen kouluverkon suunnittelussa tapahtui tällaisella osallisuustyöpajoissa, jossa lapset pohtivat erilaisia kysymyksiä kouluverkkoon liittyen. Nämä nyt on vain tällaisia yksittäisiä esimerkkejä, mutta tavallaan niin kuin valottaa tätä moninaisia muotoja, miten näitä voi näitä lasten osallisuutta pohtia. Se tosiaan, että miten sitten kun lapset kun lähtee mukaan osallistumaan erilaiseen suunnitteluun ja arviointityöhön, niin mikä sitten siinä on ehkä kaikkein, tai yksi keskeinen asia, että emme voi käyttää vain aikuislähtöisiä menetelmiä. Et monella tapaa ehkä ne edustukselliset lasten ja nuorten osallistumisen tavat on perinteisellä, siis nimenomaan perinteisesti näkökulmasta tarkasteltuna, niin usein vähän on kehitetty sellaista aikuislähtöisestä näkökulmasta. Ja ne on hyviä sinällään ja niitä tarvitaan yhtä lailla, mutta lisäksi rinnalle uusia tapoja, miten erilaiset lapset, myös sellaisetkin lapset, jotka eivät esimerkiksi vaikka puheellaan pysty tuottaa sitä tietoa, niin miten he pääsevät osallistumaan. Ja toi on siitä, tuo lainaus on sieltä Tampereen, ensimmäinen lainaus tuolta Tampereen Pikkukakkospuiston. Siinä tehtiin tutkimusta, tämmöistä lasten osallisuuteen liittyvää tutkimusta, ja tässä nämä tutkijat pohti sitä, että mitenkä tärkeää olisi muun muassa hyödyntää tällaista leikkiä, ja miten meidän pitäisi niin kuin aikuisten nähdä tällaisia uusia tapoja ottaa käyttöön sitä lasten kokemustietoa, ja tarkastella niitä niin kuin vähän innovatiivisemmin. Ja tässä muutama muu. Valokuvaaminen on tapa, jota on käytetty. Lapset on valokuvannut erilaisia ympäristöjä ja sitten kertonut niistä. Kertonut, mitkä asiat on hyvin, mitä he haluaisivat muuttaa. Piirtäminen, kertominen, tarinointi, sadutus. Tässä nyt muutama esimerkki. Ja näitä oli tuossa jo aikaisemmissakin puheenvuoroissa, että mitä sivuttiin, että mitä sitten edellytetään näiden lasten parissa työskenteleviltä aikuisilta. Niin monenlaisia taitoja, että kykyä pysähtyä ja kuunnella lasta ja nuorta ja tosiaan niin kun lähtee kehittämään näitä lapsilähtöisiä menetelmiä, niin kuin uutta näkökulmaa. Ja lasten ja nuorten ottamista mukaan esimerkiksi niihin arjat, vaikkapa niihin päiväkodin arjen toimintoihin suunnitteluun. Se päiväkoti vaan yhtenä esimerkkinä niistä ympäristöistä, missä lapset sitä arkea elää. Ja sitten tuossakin, kun oli tavallaan, kun Hanna toi esille niitä, että mitä esteitä ja kysymyksiä, että mihin sitä tarvitaan ja näin, niin monesti saatetaan ajatella, että lasten osallisuus tai lasten kuuleminen jotenkin tarkoittaisi yksi yhteen, että no sitten meidän pitää toteuttaa, kun he keksii sanoa jonkun asian, että minä haluaisin tätä tai tätä, mutta itse asiassa kyse on kuitenkin enemmän sitä, että samalla lailla kuin meidän aikuistenkaan toiveita, me haetaan enemminkin sellaista yhteistä näkemystä. Luodaan sellaista keskustelupohjaa, jossa voidaan yhdessä pohtia, että minkälaisia lapsetkin niin kuin ymmärtävät ja tulee näkeviä, että on erilaisia lapsia, erilaisia tarpeita ja haetaan sitten niitä kompromisseja yhdessä. Keskustellaan ja kuunnellaan ja pohditaan yhdessä. Ja meillä oli siinä edellisessä, tai viime kerralla oli oppimisverkostossa täällä Puimalassa pari nuorta tuolta Hämeenlinnasta mukana. Ja siinäkin sitten he toivat esille, että kyllä he kestää kuulla, jos heille sanotaan, että tämä ei ole vaikkapa mahdollista. Että osallisuus tarkoittaa myös sitä, että otetaan sillä tavalla vakavasti, että ettei uskallettaisi myös aidosti keskustella niistä tietyistä rajaehdoista, jotka sitten sitä lasten ja nuortenkin osallisuutta tai heidän ideoitaan saattaa rajoittaa. Tai sitten he toivat esille sitä, että kyllä hekin ymmärtää, että välillä välttämättä heidän ajatuksensa ei välttämättä ole lapsen tai nuoren parhaaksi, mutta voi olla välillä heidän mieliksi. Ja sitten voidaan miettiä, että mitkä asiat on niitä, milloin voidaan olla mieliksi. Ja
milloin täytyy miettiä muita näkökulmia, jotka sitten vielä on tärkeämpiä. Mutta että tämäkin osa sitä yhteistä keskustelua. Ja sitten me otetaan tärkeää mukaan tähän pohdintaan ottaa kaikki ne yhteisöt ja ihmiset, jotka lasten ja nuorten parissa työskentelee. Ja miten me mietitään vaikka näissä työyhteisöissä, että miten me vahvistetaan lasten osallisuutta ja miten huomioidaan samalla heidän yksilölliset tarpeet. Ja miten vahvistetaan lasten yhteisön kuulumista. Ja miten me tiedostetaan, että milloin ja missä tilanteissa ne lapsen näkökulmat jää varjoon. Eli tavallaan tällaisilla kysymyksillä jo aika pitkälle sitä lapsinäkökulmaisuutta pystyy niin kuin edistämäänkin. Joo. No oli tästä.